Ja siinä on kortti mukana, voitte käydä katsomassa, eikö niin? Ja täältä pitäisi yhdellä täältä lauluviikosta myöskin näitä meidän joululauluja. Katsotaan, se on tässä niitä ammuemmaritten lauluja. Katsotaan. Ainakin Kontula uimahalli. Joo, täältä löytyy loppupuolta 2 tämmöistä laulua kuin Kontula uimahalli ja uimahalli joulu, eikö niin? Joo, kyllä. Ja aloitetaan tällä uimahallin joululla tämä juttu, eikö niin? Ja mä voin tehdä sitä. Sä voit mulle pitää. Joo. Tämähän meni sillä dementikkojen sävellä, että koska meillä on joulu, eikö niin? Kohta taasen on joulu, uimahalli lämpöinen. Kärpialtaassa touhu, veden pärsken melkoinen. Siellä kasvoi komeasti seudun ainoat palmupuut. Löylyt lyödään kipakasti, eipä sääre enää uu. Tuun on uitu ylliksemme, juttuista muistelon. Muuttuu murhe iloksemme, maistukaa rikkaalta on. Siitä kiitoksemme teille, henkilöstö ehtäinen. Aina hymyilette meille, lailla joulun tonttujen. No niin, kauniin kiitoksia henkilökunnalle ja henkilökunnalle puolella. Eikö vedettä tähän välissä meidän eläköitä hurraa ja nyt ajatellaan ennen meidän henkilökuntaa. Eläköön ja hurraa, eläköön ja hurraa, eläköön hän iloisesti 100-vuotiaaksi. Eläköön hän hurraa, mitä tässä surraa, eläköön hän iloisesti 100-vuotiaaksi. Hurraa! Hurraa, hurraa, hurraa. Tämä oli henkilökunnalle sitten. Kontula uimahalli, joo, ja tämähän meni sillä Seiskarin kauniin siirin sävelellä. Ne tietysti, ketkä teistä on karjalaisia sekä rajan takaa tai Saarissosta, niin varmaan muistaa tämän laulun sävelen. Tää on sitä Jori Malmsteenia, eikö niin? Kontulan uimahalli, hallista parahin. Kasalla hymy hohtaa, Kaisun ja Päivinkin. Raikin kortteja jakelee, Sarka ja kumppanit siivoilee. Täällähän hyvän mielen jokainen mukansa saa. Kontulan uimahalli, teidät on elämä. Vilmoisten vetten ääreen, sinne mä kiirehdän. Huoli siellä kuuloistaa, synkkänä ei olla saa. Kontulan uimahalli, sinne mä kaipailen. Aiku meni hienosti kyllä. Tämä porukka osaa laulaa, että niin. Tätä on kyllä harjoittelija. Adelmakin tervetuloa laulamaan tänne, eikö niin? Mä haluaisin tässä kertoa vielä kaikille, että täällä on muitakin musiikkimiehiä kuin minä. Täällä on 2 Haitarin soittajia parasta aikaa paikalla. Yksi istuu tuolla. Nosta kättä ylös vaan. En oo Haitarin Tuubaa, eikö hän soittaa tuubaa jo? Ja, mutta täällä on sitten laulumiehiä, Haitarin miehiä. Ja voi olla, että meillä ensi jouluna on tuuba ja haitari ja pari kitaraa täällä. Alkaa joululauluja. Se seuraava laulu on sitten Soijurut sammuu, kaikki väkirukku. Se on se meidän show. Se voitte nyt, kun kaikki muistaa kaiken biisin. Tämä sopii hyvin tähän euroaikaan, tämä aika, että Soijurut sammuu, kaikki väkirukku. No niin. Sammuu kaikki väki nukkuu, väki nukkuu. Öisin varjon tällä touhu hukkuu, touhu hukkuu. Tip tap, tip tap, tipe tip.
ruokamaista, ruokamaista. Tip tap, tip tap, tip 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 tap, tip tip tap. Sitten leikitellä kuusen Alla, kuusen alla, kunnes kaikilla alla. Tip tap, tip tap, tip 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 tap, tip tip tap.